täällä ja tuossa viikko sitten 7. kesäkuuta EA NHL julkaisi NHL 17 uusia ominaisuuksia kasan. Siinähän ei vielä kaikkia ole, mutta siinä oli kyllä aika paljon materiaalia. Ja etenkin niistä jutuista, mitä ei suoranaisesti vielä niissä jutuissa kerrottu, vaan mikä tuli ilmi vasta näiden Game Changereiden, eli näiden oikeiden pelaajien, jotka on auttanut tekemään tätä NHL:ää sitten suuntaan tai toiseen, niin heidän Twitter-ilmoituksistaan niin nousi sitten lopullinen kiinnostus tehdä video, jossa mä selitän ja arvioin näitä NHL 17 uusia ominaisuuksia. Elikkä jos te ootte tuttu NHL 16 YouTube-maailmalle, niin te tiedätte, että tästä asiasta on tullut ehkäpä noin 50 videota, olisiko tässä vaiheessa käytännössä kaikki. Isoimmat englanninkieliset tubettajat ovat antaneet tästä oman mielipiteensä. Ja ne on varmaankin aika semmosia yleispäteviä, mutta mä mietin, että mitä jos mä kasaisin kaiken sen tiedon ja koittaisin änkeä sen tähän videoon, just sen olennaisen, ja nimenomaan jopa suomen kielellä. Elikkä ne, jotka seuraa Twitteriä, ne, jotka on lukenut kaikki jutut, ne, jotka on kattonut kaikki videot, ne, jotka osaa tosi hyvin englantia, niin ne tuskin tulee löytää mitään uusia juttuja, ainakaan ihan kauheasti tästä videosta. Suurimman osa jutuista pystytte myös itse siis lukemaan kirjoittamalla vaan EANHL ja menemällä sinne sitten lukemaan nämä jutut kaikkineen päivineen. Mähän en näitä kaikkia suoranaisesti esitä tässä ja mä pyrin välttämään jos sitä, että mä luen niistä suoraan, koska sehän nyt olisi kaikista turhinta. Joten NHL 17 infon on jakanut pieniin osiin. Ensimmäisenä gameplay, mitä siihen on tullut, mitä siihen on tehty. Sitten hutti, joka varmasti kaikkia kiinnostaa aika paljon ihan muutenkin. Ja sieltä tuli nyt tää munkin lopullinen innostus tehdä tää video. Sitten EASHL, mikä on myöskin aika mielenkiintoista kamaa sillä saralla. Ja sitten käytännössä BGM, eli NHL 17, se muuttuu muotoon Franchise Mode, eli NS-seuratila suomen kielellä. Ja sitten jotain muita juttuja, mitä mä oon ripotellut sinne sun tänne tän infon lomaan. Elikkä nyt kun on 14. kesäkuuta, niin muistakaa, että NHL 17 kansikuva ja gameplay-traileri tulee 22. kesäkuuta NHL:n palkintokaalan yhteydessä. Ja alustavasti Twitter-tietojen pohjalta pelin julkaisemisajankohta olisi, no eihän sitä nyt Suomessa tiedä, mutta Pohjois-Amerikassa 13. syyskuuta, eli se on aika normia. Jotenka se, millä tätä peliä loppujen lopuksi pelataan, eli gameplay, NHL. NHL 17 gameplay-uudistuksia EA lähti markkinoimaan käytännössä sillä tutuimmalla jargonilla, mitä tähän asti on nähty jo vuosia. Eli tässä on tämmöistä selitystä, hallitse jokaista aluetta. Ja tää on niin mainospuhe, että huhhuh. Tässä ei niinku oo mitään konkreettista tietoa. Tai jos on tietoa, niin sit se on vanhaa tietoa. Jos se on uudistus, niin se on joku vanha uudistus, mikä oli jo vuosia sitten, mutta otettiin pois, kun siirryttiin oldgenilta nextgenille. Fakta tämän mainoslauseen suhteen on vaan, että nää on jokavuotisia juttuja. Nää on joka vuosi semmosia juttuja, mitä pyritään parantamaan, ja joka vuosi EA myös markkinoi niiden avulla. Joten siksi mä en kauheasti luottais noiden varaan, että mitä tässä nyt on kaikista konkreettisin juttu tässä sijassa, niin on tuo, että parannetun törmäysmekaniikan avulla voit estää vastustajan etenemisen laitaa pitkin. Ja niin jatkuu, eli törmäysfysiikka, collision physics, sitäkö EA markkinoi? Sitä on markkinoitu niinku mä muistan jo, että NHL 2004 lähtien, missä oli niin sanottu Bruise Control, eli siinäkin mennään jo aika kauas. Myöskin tämmönen, kuten kamppailet tilasta kaukalossa, niin tääkin tulee niin sanotusti taas. Voisin vielä alleviivata tuolta ton sanan uusi. Niin sanotusti uusi maalin edustan kahinoiden fysiikka, siis sehän oli jo NHL 14, mutta sit se otettiin pois, kun se tuli nextgenille, ja nyt se on sitten NHL 17 taas, ja niin sanotusti parannettuna, että siitä tuli juttu se, että se ei ole niin kusista, kun se oli vielä NHL 14, eli autentiset kamppailut, sitomiset, mailalla pelaamiset ja näin, eli hyvä, että se nyt on täällä sitten taas nextgenillä vihdoinkin, eli totta kai maaliedusta kahinat on oleellinen osa peliä, mutta se, että sitä markkinoidaan uutena tässä pelisarjassa, niin okei, nextgenin suhteen joo, oldgen, niin ei. Myöskin maalivahdeista on sitten taas juttua. Myös nämä maalivahdit on ihan niinku jokavuotisia juttuja. Joka vuonna maalivahdeista puhutaan. Joka vuonna niitä sanotaan, että niitä on paranneltu jotenkin huimasti. Nyt on taas kyllä semmoset fraasit pistetty tähän. Autenttinen maalivahtipeli.
Eli täällä mainitaan jotain hienoja termejä, jotka saa kuulostamaan tän todella fiksulta ja edistyneeltä, niin kuin sijoittumistietoisuus, reaktiotorjunta, älykkyys. Huomatkaa, että tässä puhutaan just nimenomaan siitä, että oikealle elämälle uskollisia asentoja. Ja niin kuin sanomalla, että tehdään maalivahdit mahdollisimman realistiseksi, mutta siis tästä on joka vuosi ollut juttua ja joka vuosi sen vuoksi, että tätä peliä ja tätä pelisarjaa pelaa 7-numeroinen lukumäärä ihmisiä, niin sen vuoksi, että ihan miten tahansa niitä maalivahteja on paranneltu, niin aina kansa on löytänyt sieltä jotain keinoja saada kiekkoja sisään tavallista helpommilla menetelmillä niin sanotusti. Lätkä kun on vaan niin monimutkainen peli, niin siinä on joitain semmosia jatkuvuuserroreita, minkä vuoksi sitä ei oikeastaan voida täysin mallintaa videopelinä. Niin kuin just laukaisujen tarkkuudet ja maalivahtipeli. Mutta onneksi tää on nimenomaan videopeli, että siitä nyt ei tarvi miettiä, että tää on peli ja sitten pelaillaan sitä. Esimerkiksi tässä, kun menee tonne, tämähän on vaan englanniksi sitten, mutta tonne EA-sivuille EA kautta ASCII, niin siellä on saanut pelin pelaajat kysellä EA:lta kaiken näköisiä kysymyksiä, ja ne vastaa tosi vähän, tosi harvaan kysymykseen sieltä kokonaisuudessaan, mutta kuitenkin siellä on jotain vastattuja kysymyksiä, ihan 17 suhteen. Siellä oli esimerkiksi tosi monimutkaiset selitykset luistelun parannuksesta, että miten sitä on paranneltu. Ja sitten ne väitti siellä yhden kysymyksen yhteydessä, että enää ei olisi niin sanottua one-timer-exploittausta, niin kuin NHL 16 oli. Että niinhän ne väittää siellä. Nyt voisi tästä ottaa taas pienen flashbackin, koska NHL 12kin myös one-timerit meni tosi helposti, ja 13, siis ne ei mennyt millään läpi. 13 poikittaissyötöt oli ihan mahdottomia. Et varmaan onko taas tulossa semmoinen samanlainen juttu, että ne on vähän tweakannut sitä jopa niin pahasti, että se menee jo silleen vähän epärealistisenkin puolelle siinä, että ja one-timerit ei niinku millään mene yhtäkkiä läpi siitä. Esimerkiksi gameplayn suhteen, niin siellä oli vastattu semmoiseen kysymykseen, että valmentajan haastetta ei ole NHL 17 vielä. Ja siinäkin oli vastattu siihen, että kun on videopeli kyseessä, niin tässähän on kaikki tosi täsmällistä loppujen lopuksi. Vaikka puhutaan satunnaisuudesta, niin tämähän on videopeli. Tämä perustuu pitkälti matemaattisiin analyyseihin, tämä pelin mekaniikat, niin se, että valmentajahaaste saisi tähän peliin, niin se on kyllä aika vaikeeta, koska silloinhan, just niin kuin Rämmeri sanoi, niin se on tosi vaikeeta pistää siihen peliin, että niin kuin määriteltäväksi yksistään tuomareille ja katsojille ja muuten, että mikä on väärä ja mikä on oikea tuomio. Mutta sitten, kun jatketaan vielä tähän, mikä on oikeastaan, en mä nyt tiedä noista gameplay-uudistuksista, onhan ne ihan jänskiä, mutta itsessään niin tää, vaikka tää on jo gameplayn vähän niinku ulkopuolella, koska pelin tilanteiden ulkopuolella, mutta kuitenkin. Elikkä uusia tuuletuksia. Tuuleta tyylillä. Tuuletuksistahan on ollut juttua myös viime vuosien aikana. Uudet tuuletukset tuli Next Genille, sitten tuuletuksia oli NHL 11, niitä mainostettiin. Mutta nyt mennään kyllä jo vähän niinku step forward. Elikkä siis oikeesti. 10 uusia pelaajatuuletuksia. Näistä on noin muut puhunut jotain, että minkälaisia ne tuuletukset on, mutta esimerkiksi Teemu Selänteen kuuluisa tuuletus 90-luvun alusta sen tulokaskaudelta, niin tämä on pelissä. Niin käsittämättömältä kuin se kuulostaa, mutta näin vain on. Näin on tullut tieto. Sitten myöskin viimeinen gameplay-juttu, mikä siis tuolla kentällä tullaan näkemään oikeastaan tämmöisenä uutena asiana, mitä nyt EA on tähän mennessä markkinoinut, on Career Defining Moments, eli tämmönen kuin uran määrittäviä hetkiä. Tää oli just nimenomaan mainittu tän BioPro-tilan yhteydessä, eli BioProsta nyt ei paljon oo uusia juttuja tullutkaan, ne on panostunut vähän muuhun tänä vuonna, mikä on mun mielestä ihan ok, mikäs siinä, se on offline-tila ja muuten, mutta nää on joka pelimuodossa kuitenkin, kuten tuossa lukee, BioPro-tilassa ja muissa tiloissa. Eli tää meinaa sitä, että kun tulee joku uran merkkipaalu, niin EA on nyt tehnyt peliin jonkun uuden jänskän animaation sen suhteen, että niinku se oikeasti tunnistetaan, se että kun tulee ensimmäinen maali, ensimmäinen tappelu, astuminen kaukalo ensimmäisessä NHL-ottelussa. Niin tossakin diassa näkyy, että miten sitä esimerkiksi tommonen yksi screenshotti semmosesta animaatiosta. Elikkä tää varmaan pätee myös sitten EA-SHL:ssä, mikä on ihan nice. Toki mä nyt en tästä saata olla ihan kartalla, mutta taitaa NHL 17 olla uusi myös tuo Stanley Cup-animaatio, minkä EA postasi Twitterissä uuden niin screenshotin NHL 17 suhteen, niin se taitaa olla siinä uusi sitten. Mutta tää nyt ei ole mitenkään varmistettua. Toki sitten vielä oli nää ikään kuin EA:n sivulta löytyy näille pelin uusille pelaajille. Nää infot näistä on Ice Trainerista ja valmentajan palautteesta, mitkä varmasti auttaa sitten niin
uusille pelaajille pääsemistä mukaan peliin, että onaistreeneriä on niin sanotusti paranneltu, valmentajan palautetta on paranneltu, näin ollen. Nämäkin on tämmösiä vähän nyt, ehkä näistäkin on tulossa nyt jokavuotisia juttuja sitten. Mutta kokeneemmille pelaajille näin nyt ei ole niin väliä, koska eihän me mitään ohjeita tarvita. Hehe. Se oli siis se gameplay, mikä varmaankin koskettaa myöskin useita ihmisiä, jotka pelaavat tätä peliä, koska siinähän yleensä sitä peliä sitten pelataan, mutta toisaalta tämä Hockey Ultimate Team, niin siitähän nyt on vuosien varrella muodostunut itsessään semmoinen pikku pelitila siellä valikoissa marketin suhteen. Ja nyt tänä vuonna nähtävästi jo kokoonpanoistakin on tulossa taas ikään kuin minipeli. Mutta silti voisi aloittaa tällä niin sanotusti isoimmalla uudistuksella, mikä varmasti tulee olemaan aika kovassa käytössä vuoden mittaan, eli niin sanotusti Draft Champions, eli varausmestarit-tila, joka tulee HUTin yhteyteen, eli EA nyt nähtävästi haluaisi markkinoida sitä ihan erillisenä pelimuotona, mutta sehän on HUTin yhteydessä. Kaikki ne palkinnot on HUTtiin vain, ja kaikki ne pelaajat, mitä siinä käytetään, niin nehän on HUT-korttien pohjalta. Jotenka varausmestaritila löytyy sitten offlinessa ja onlinessa. Se tulee siis olemaan NHL 17 vastine Maddenin Draft Championsille ja sitten FIFAn HUT-draftille. Tää ei oo HUT-drafti, koska tää on vähän enemmän sen Maddenin kaltainen. Ja kun mä sanon aika lailla Maddenin kaltainen, niin se on kyllä sitten todellakin sitä. Elikkä tästä on semmonen käsite, että se ei niinku periaatteessa oo kopioimista, se ei oo periaatteessa niinku varastamista, jos ne niinku kopioi vaan omia tuotteitaan niinku EA tekee. Ripping off themselves, elikkä samalla lailla kuin Maddenissä, niin osallistuminen on ilmaista, mutta siinä on jotain palkintoja. Me ei vielä tiedetä täsmälleen, mitä palkintoja ne on, mutta ne on HUT-palkintoja. Homma menee silleen, että koko joukkuetta ei draftata, vaan annetaan perustiimi ja siihen valitaan semmoset nykyisten tietojen mukaan noin 12 pelaajaa erilaisessa tämmöisessä draft-tilassa sitten. Kyllä te tiedätte, mitä mä meinaan tässä. Ja sitten niiden pohjalta mennään pelaamaan tietty määrä pelejä. Mä nyt en tiedä, että mikä se tarkka määrä on. Ja sitten jos voittaa, no sanotaanko tarpeeksi, niin sitten siitä saa jotain HUTtiin sitten. Elikkä sen myötä, kun tää oli massamenestys sekä Maddenissä että FIFassa, niin sehän tuodaan sitten välittömästi NRiin myös, tottahan toki. Tämähän on ihan luonnollista ja varmasti aika moni pelaaja haluskin tätä vielä siihen päälle. Toinen juttu, mitä sitten NHL 17 HUTtiin tulee, on dynaamiset HUT-setit, mitkä siis käytännössä korvaa kokoelmabonukset. Elikkä nää dynaamiset HUT-setit on tässä vaiheessa vielä, sanotaanko se kaikista harmaan alue, vaikka tästäkin on jo paljon tietoa, mutta ikään kuin tästä on jo vähän liikaakin tietoa. Tää tulee nyt selkeytyä tässä pikkuhiljaa, mutta tää siis käytännössä meinaa sitä, että on teemallisia settejä, jotta avaa palkintoja ja kehittää joukkuetta. Tää on nyt ihan luonnollista, koska tässä nyt on kyse just nimenomaan, että HUTissa on niin sanottuja pelaajakortteja nimenomaan, niin tässä just tulee enemmänkin sitä korttikeräilyä. Ja oikeastaan semmoista klassisekin tyyppistä, koska se meinaa nykyään sitten sitä, että NHL 17, että niitä settejä saa täyteen ikään kuin, vaihtamalla kortteja pois ja siten, että saa jotain sitten takaisin sen sijaan, että menee vaan markettiin ja ostaa kaiken pois sieltä. Joten tämä meinaa myös sitä, että ikään kuin paketeista saatavien näiden korttien arvoja, jotka siis käy johonkin settiin, niin niillä on itsessään jo arvoa, elikkä niitä ei vaan kannata pikamyydä silloin suoraan, vaan oikeastaan kaikki kannattaa ikään kuin pistää säilöön, jos mä ymmärsin tämän asian oikein. Tässä on Twitter-esimerkki selitys, eli vaihda tietty määrä kortteja, sanotaan nyt vaikka 10 valmentajaa, vaikka 5 000 kolikkoja. Erilaiset setit, yhtä kuin erilaiset kortit, yhtä kuin erilaiset palkinnot. Hutista vielä yleisesti tuolta Askin puolelta tuli semmonen kysymys, että tuleeko NHL 17 olemaan parempia keinoja ansaita coinseja HUTissa, kuten yksinpelihaasteet vai hyvät palkinnot niistä seteistä esimerkiksi, mitä tuossa mainittiin. Ja tähän herra Kwong antoi hyvin yleismaallisen vastauksen, jossa kiteytyksenä voisi sanoa, että kyllä, että keskivertopelaaja tulee erilaisten uudistusten avulla ansaitsemaan hieman enemmän coinseja kuin viime vuonna. Just nimenomaan näiden HUT-settien avulla, kuten tuossa mainitaan, että ne antavat mahdollisuuden vaihtaa kokoelmassasi tarpeettomia kortteja pois rahapalkintoihin esimerkiksi. Miltä tämä kaikki omaan korvaan kuulostaa, niin kyllähän tämä kuulostaa hyvältä. Se kuulostaa mukavalta vaihtelulta suhteessa viime vuosien, no
mitä nyt viime vuosina on ollut, pelkkiä kokoelmabonuksia oikeastaan. Mitkä hankitaan silleen, että mennään markettiin ja ostetaan kasapäin kortteja, ja sitten kun saadaan bonus, niin sitten myydään ne vaan pois. Mut sitten voidaan mennä itsessään niihin suurimpiin uutisiin niin kuin omalta kannalta. Varmasti monille oli tää Draft Champions jo aika kova juttu. Hutsetit ei ehkä niinkään, mutta miten olisi sitten tää Hut Synergy? Ennen sen selvittämistä voidaan kuitenkin sen yhteydessä katsoa nyt, että tämä screenshotti, miltä NHL 17 Hutin joukkueen muokkaus screeni näyttää. Se näyttää hyvin erilaiselta suhteessa viime vuoteen. Viimeiset pari vuotta, nyt kun eka 2 vuotta Next Genillä oltu, niin kaikki oli hyvin tummaa, hyvin pimeää. Nyt otetaan niin kuin taas, kun mä mainitsin jo sen suhteessa NHL 12-13, niin otetaan taas parin semmoisen tummataustaa sen vuoden jälkeen aste kohti kirkkaampaa. Kuten kävi myös NHL 13, eli tää on aika jänskä juttu taas, mutta itsessään tässä screenshotissa kiinnittyy huomio parin seikkaan. Eli ensinnäkin tuolla on nyt nuo Synergy-merkinnät noissa korteissa, ei normaalisti, nehän saa esiin, kun painaa oikeeta tattia johonkin suuntaan, niin se saa näkyviä pois, ja sitten tulee ne huttistatsit taas esille, mutta sitten kun katsoo oikeeta yläkulmaa, niin sieltä näkyy, että siellä on 2 valuuttamerkkiä, eli niin sanotut NHL points, tai HUT pointsit, mä nyt en tiedä mitä ne tarkalleen on vielä, mutta pisteet samalla tavalla kuin on FIFassa ainakin, niin kuin FIFA pointsit, eli rahalla niitä voi ostaa ja sitten niitä voi käyttää erikseen pakettien ostamiseen ilman, että joka kerta kun jos jotkut oikeasti rahalla paketteja ostaa. Niinpä niin, koska HUT on varomattomille rahankäyttäjille hyvin petollinen rahaviemäri, niin niitä pisteitä voi sitten käyttää avaamaan paketteja ilman, että joka kerta kun on ostamassa paketteja, niin tarvitsee antaa kaikki tilitiedot suoraan PSN:ltä tai live-tunnuksilta. Sitten voisi puhua myöskin näistä uusista korttidesigneista, mitä nyt on tässä NHL 17 HUTiin tullut, eli erikoiskorttiversiosta nyt ei ole vielä tietoa, vaikka kaiken näköisiä projektioita on Twitter ollut tässä viime viikon tulvillaan, mutta ihan vaan peruskortin suhteen, niin kyllähän tästä nyt lohkeaa ja muutamakin sana. Etenkin tässä ottaa tämän S7 Hacksersin projektio kautta pilakortin Stamkosista, niin mikä on mun mielestä tähän mennessä paras tehty projektiokortti. Niin tästä huomataan esimerkiksi suhteessa viime vuoteen, että tää on hyvin erilainen. Tää on käytännössä suurin muutos tähän mennessä. Ja eikä se muutos vaan rajoitu siihen, että miltä se kortti näyttää, vaan myös se, mitä sen sisältää ja mitä tietoja siitä pystyy katsomaan. Tämä vasta synergian selityksen jälkeen. Mutta nimi siis kokonaisena ylhäällä. Tämähän on hyvä asia, koska toi lineup-screeni on samanlainen kuin viime vuonna, niin nyt ei tarvii enää, niin kuin viime vuonna, niin opetella niitä pelaajien otsalohkoja ja hiustyylejä. Vaan nyt ne kaikki nimet on siellä ylhäällä, eli pystyy näkemään sen koko tiimin saman tien, mikä on ihan loogista. Ja mä en tiedä, että miksi sitä muutosta ei vielä viime vuonna tehty, mutta pelaajakuva siis aika samassa paikassa. Logo otetaan nyt 2 otteeseen sieltä tommosena häivytettynä taustana ja sitten tosin tarkempana, mutta pienikokoisempana tuossa oikealla puolella. Kokonaisuus on nyt keskellä korttia. Vasemmalla puolella on sitten pelipaikka, rooli, oikealla puolella on synergiamerkinnät, eli kun tässä on Stamkos, niin tuolla on vaan yksi tommonen neliö, joka on vähän vinksin vonksin tossa, mutta jos se olisi todennäköisesti, jos se olisi erikoiskorttiversio, niin siinä olisi yksi enemmän niitä. Ainakin mä luulen näin, tää on nyt mun hypoteesi vaan, koska synergiaselityksessä sitten myöhemmin, eli statsit on nyt tuolla alhaalla. Tosta ei tarkalleen ottaen saanut selvää tosta kortista, tosta screenshotista, mikä on virallisesti EA:n julkaisema, että onko tuossa kortissa näkyvillä 5 vai 6 statsia. Koska se oli vähän epäselvää, mutta todennäköisesti 5, mutta oikeastaan se meni aika puoliksi se arvo siinä, mutta todennäköisesti 5 kuitenkin. Näitä HUT-korttia suhteen se on vähän niinku sama juttu taas, että nämä on jokavuotisia juttuja. Joka vuonna kun tulee uusi HUT-kortti, niin sitä vähän mollataan aluksi yleisesti, mutta mun mielestä nämä näyttää selkeästi paremmilta, mitä NHL 14, 15 ja 16 alustuksessa näytti noi HUT-kortit. Joten nyt siihen synergiaan. Elikkä ensin kun mennään tänne kääntäjään, niin katsotaan, että mitä tää synergi oikein meinaa. The interaction or cooperation of two or more organizations, substances or other agents to produce a combined effect greater than the sum of their separate effects. Tässä itsessään on synergian selitys, yhteisvaikutus. HUT-synergia siis tulee korvaamaan NHL 17 aiemmin lanseeratun kemian. Joukkueella ei ole minkäänlaista
kemiamittari aina 17. Mutta olin hieman yllättynyt tästä, koska tämä ei käytännössä ole ihan täysin sama asia kuin mitä kemia oli. Vaan itsessään tää on aika freshi ote kokonaisuudessaan. Ja tämä tulee tekemään kyllä Hutista todella mielenkiintoista ensi vuodelle. Ei kuitenkaan niin mielenkiintoista kuin mun mielestä seuraava asia, minkä sanon, mutta yleisesti ottaen niin varmaan kaikkien pelaajien mielestä tää on loistava asia ja kyllä munkin mielestä. Elikkä se meinaa käytännössä sitä, että NH17 Hutissa on semmoset 20 ylikin, oliko jopa peräti 30, erilaista synergiaa, minkä voi täyttää valitsemalla joukkueeseen tiettyjä pelaajia tietyn määrän. Tässä screenshot-esimerkissä joukkueessa näkyy noita synergiatasoja, mitä tuolla alhaalla on, niin siellä on kaksi synergiaa siis täytetty, koska siellä on ollut tarpeeksi pelaajia sillä kyseisellä synergialla varustettuna. Noi fraasit on kyllä aivan loistavia, ja mä mietin, että noista suomennoksista tulee varmaan tosi brutaaleja. Tuossa näkyy, että noihin kahteen laitimmaiseen tarvii 3 pelaajaa sillä synergialla, ja tuohon vasemmanpuolimmaiseen tarvii 4 pelaajaa sillä synergialla, että se tulee täyteen ja käytäntöön. Kyse ei ole siis siitä, että missä ketjussa ne pelaa, vaan siitä, että ne ylipäätään on siellä joukkueessa. Sen vuoksi pelaaja saa ryhmitellä ihan haluamallaan tavalla. Esimerkiksi tässä diassa näkyy palat Taves ja Jakubov, niin sekä Tavesillä ja Jakubovilla on VV-synergia, joka on päällä, koska niitä on tarpeeksi tässä joukkueessa. Palatilla on joku synergia, mitä ei ole tarpeeksi tuossa joukkueessa, niinpä se synergia ei ole päällä. Toi neljä, joka on Vinksin Vonksin, niin sanotaanko salmiakki, se ei kyllä ole salmiakki, kun se on neljä, mutta kuitenkin niin se on harmaana, koska se ei ole niinku käytössä. Mutta Tavesillä ja Jakubovilla on, jotenka sen myötä, koska se synergia on niin sanotusti aktivoituneena, niin ne saa ominaisuuksiinsa boosteja joillekin tietyille osa-alueille. Kaikki synergiat, kun ne tulee aktivoituneeksi, niin ne boostaa vähän erilaisia osa-alueita sen suhteen, että mikä se synergia itsessään on. Esimerkiksi tässä on tuo Dirty Dangler, niin se varmaan boostaa harhauttamisia, reaktiotaitoja, kiekonhallintaa, Passing Playmaker parantaa varmaan syöttämistä, kiekonhallintaa ja hyökkäystietoisuutta. Wicked Wristers parantaa varmasti noita rannelaukauksen voimaa ja tarkkuutta. Mä en oo tosta Offensive Juggernautista ihan varma, mutta no toi Net Front Presence, niin se varmasti parantaa aika paljon etenkin noita reaktiotaitoja ja sitten tasapainoa ja voimakkuuttakin varmaan. Elikkä kuten huomataan, niin kauhean moneen ominaisuuteen nää ei vaikuta, mutta siitä tulee jotain boosteja. Ei vielä tiedetä, että kuinka paljon. Jotain +5. Ehkäpä. Jotenka tämän vuoksi, että synergia korvaa kemian, joten kemiaa ei oo. Ja sen vuoksi, että synergia boostaa noita ominaisuuksia itsessään. Niin NH17 Hutissa ei tule olemaan joukkueen vaihtokortteja, pelipaikan vaihtokortteja, eikä boosteja. Koska miksi? Miksi niitä tarvitsisi enää? Ei boosteja, tekee hommasta kilpailullisempaa sen suhteen, että parhaat joukkueet on silloin parhaita joukkueita, mutta sen lisäksi haastaa kaikki pelaajat valitsemaan just niiden synergioiden kannalta edullisimmat pelaajat joukkueisiin. Ja miksi tarvitsisi pelipaikan vaihtokortteja tai joukkueen vaihtoja? Ihan kuin vaan sen takia, että joukkue näyttäisi kivemmalta? Ei hei, nyt voi pistää hyökkääjä ja pakkeja hyökkäiksi. Eikä sitä niin sanotusti tuu mitään. Joten kun näitä synergioita on siis todella paljon, niin siinä tulee olemaan, tästä kun tulikin tieto myös, että tulee olemaan Hutin menuussa sitten kokonainen selitysosio omistettu niiden synergioiden selvennyksille. Joten sitten vielä lisäselityksiä näistä synergioista, että on sekä tiettyjen pelaajien, eli just niiden yksien tyyppejä, joilla on se kyseinen synergia aktivoituneena, niin on niille tehtyjä synergioita. Ja sitten on myös koko joukkueen synergioita, jotka saa täytäntöön pelaajilla, sitten kun joillain synergialla on tosi paljon niitä. Elikkä vaikkapa, tää nyt ei oo ihan selkeetä, mutta esimerkiksi sen Forget Fristersin kanssa tää VV on nyt eniten käytetty esimerkki tässä, niin vaikka 10 semmoista tiimissä, mä nyt en tiedä tarkkaa lukuarvoa, mutta sitten se tulee koko joukkueelle käyttöön, vaikka kaikilla ei olisi edes sitä synergiaa siellä. Ja sitten luonnollisesti, vaikka sitä nyt ei tässä näy, niin myös puolustajilla ja myös maalivahdeilla on omat synergiat. Puolustajilla se voi myös olla niinku aika johdonmukaista, mutta miten noin maalivahdilla, koska kaikki synergiat lähtökohtaisesti
koskee kenttäpelaaja. Niin maalivahdille on vaan todennäköisesti niille arvotaan jotkut synergiat. Ja sitten niitä maalivahteja sitten valitaan sit sen perusteella, että mitä synergiaa se täyttää niin sanotusti. Eli jos on vaikka joukkueessa yksi synergiapaikka vapaana, niin sitten mä luulen, että voi valita vaikka kakkosmaalivahdin silleen, että se yksi synergia vaikka tulee sieltä vielä täyteen, niin sitten saa vielä vähän lisäboosteja, jihuu. Ja sitten vielä nämä valmentajat, eli kun puhuttiin niistä yksittäisille pelaajille ja koko joukkueelle suunnatuista synergioista, niin valmentajat, niin ne on varustettu kokonaisuudessaan joukkuesynergioilla. Luonnollisesti myös marketin hakukoneessa tulee olemaan semmoinen osio, millä pystyy etsimään sen synergian pohjalta eri pelaajia, mikä on varmasti aika ideaalia just sen takia, että nimenomaan niitä synergioita oli niin paljon. Lisäksi sitten siitä, että minkälaisen etulyöntiaseman ne synergiat antaa, niin ensi vuonna erikoiskorttiversiot tulee olemaan aika kuumaa kamaa, jopa jotkut huonot erikoiskorttiversiot, koska erikoiskorttiversioilla tulee olemaan enemmän kuin yksi synergia. Kaikilla peruskortteilla on siis yksi, mutta erikoiskorttiversioilla on vähintään kaksi. Ja niitä tulee, voi tulla, mä en tiedä sitä, kuinka monta niitä voi edes tulla, mutta olisi se aika hullu, esimerkiksi totykortteilla olisi vaikka jotain 7 synergiaa. Ja kuulemma just sen myötä, että mitä suorituksia oikeassa elämässä on tehty, että EA pistää joku erikoiskorttiversion peliin, niin sen suorituksen pohjalta se uusi synergia sille pelaajalle valitaan. Mä vähän luulen, että tästä saattaa tulla Movembereiden kanssa ongelma, jos ne ei tee sille, että ne esimerkiksi uusilla erikoiskorttiversioilla ottaa jotain synergioita pois. Vai tekeekö ne sille, että ne vaan niinku lisää niitä synergioita toinen toisensa perään, ja ne kaikki vanhat säilyy siellä, kun tulee uusia päivityksiä, vai ei se kuulostaa mun mielestä jo vähän hölmältä. Elikkä, vai onko se sitten vaan silleen, että se Movembereiden synergiat tulee olemaan vaan peräisin siitä parhaimmasta kokonaisuuskortista. Eli jos vaikka aiemman kokonaisuuden kortilla oli nämä tietyt synergiat ja tällä uudella paremmalla kortilla on nämä synergiat, niin sitten sillä uudella Movember-päivityksellä on vaan ne synergiat, mitkä on peräisin siitä pelaajan versiosta, jolla on paras kokonaisuus. Ja sitten tässä tietysti tullaan myös siihen, että koska kemiaa ei ole, niin olisi ideaalia kehittää systeemi, jolla pystyy määrittämään, että onko jokin pelaaja parempi peluutettavaksi pakin vai hyökkäjän paikalla. Tästä antaa esimerkki myös ihan tämän pelin kokonaisuussysteemi, mikä mä vähän luulen, että niitä on vähän pakko jopa muokata sitä tälle vuodelle, koska ei ne voi mennä sillä samalla systeemillä, mikä on ollut jo vuosia esillä tässä. Se ei ole tehty huttiin. Ja esimerkiksi tuossa, miten kokonaisuus määritellään huutin ulkopuolella, niin otetaan tästä kolme esimerkkiä. Jordan Stahl, Marian Hossa ja Erik Karlsson. Elikkä tällä vuonna niin Stahlin kokonaisuus hyökkääjänä oli 88,1 noin, mutta pakkinas olisi ollut peräti 89,3. Elikkä tämän pohjalta niinku, olisiko Jordan Stahl ollut niinku ideaalimpaa peluttaa ennemmin pakkina? Mutta toisaalta sillä on niin hyvät aloitukset, että eihän sillä nyt mitään järkeä ole, jos sillä on niin hyvät aloitukset. Mutta sitten on tämmönen kuin Marian Hossa, sillä ei ole niin hyvät aloitukset. Se olisi ollut pakkina sen kokonaisuus 90,5, mutta hyökkäjänä vähemmän 90,4. Kannattaisiko Hossaa silloin peluttaa pakin paikalla ennemmin? Miksipäs ei? Mutta sitten vielä Karlsson on tästä kyllä räikein esimerkki. Eli Karlsson on ollut tänä vuonna 91,6. pakkina, mut hyökkäjänä peräti 92,9, jos noita 99 rajan rajoituksia ei huomioida. Nyt ei varmaan kukaan tiedä, mitä mä tarkoitin, mutta tämmönen olisi ideaali kehittää, ja senpä suhteen mä luulen, että vielä tulee jotkut nettisivustot olemaan aika kovaa valuuttaa vieläkin ensi vuonna, eli se, että millä pelipaikalla jotain pelaa, nyt kannattaa peluttaa, että se ei ole itsestäänselvyys se, että peluttaako jotain pakkina vai hyökkäjänä. Missä jotain pelaajaa on edullisempi pelottaa? Kyllä mun mielestä, kyllä mä nyt pistäisin ennemmin Erik Karlssonin aina johonkin vasempaan laitaan, mieluummin kuin pakkina. Se potentiaali ikään kuin tuhlautuu siellä mun mielestä. Vai tehdäkö sitten silleen, että koska kaikki pakit on vähän vähemmän offensiivisia, jos haluaa tosi offensiivisen joukkoon, niin miksi tämä pistä 18 hyökkääjää sinne kokonaisuudessaan? Mut siitä voi tulla pieniä ongelmia, koska hyökkäillä ja pakeilla on selkeästi erilaisia ominaisuuksia. Esimerkiksi harhauttaminen, reaktiotaidot ja laukaistujen tarkkuudet, niin ne on pakeilla
niinku keskivertona paljon vähemmän kuin mitä hyökkäillä. Mutta toisaalta pakeilla on keskimäärin parempi kunto, puolustustietoisuus, laukausta blokkaaminen jopa selvästi, ja myös mailapuolustus ja taklaaminen. Mä nyt en tohon listannut niitä arvoja, mitkä on vähemmän kuin 1.5 pykälän ero. Ja sitten luonnollisesti aloitukset myös, niin siinähän on ihan valtaisa ero hyökkääjän hyväksi oikeastaan luonnollisesti. Suluissa tuossa vielä, mikä on niinku just nimenomaan senttereiden keskiarvo. Mut viimeinen juttu uutista, mikä on just nimenomaan se syy, minkä takia mäkin päätin tehdä tämän videon oikeastaan, on varmaan se, osasitteko odottaa tätä. Eli NH17 hutissa pystyy näkemään kaikki pelaajan yksityiskohtaiset statsit. Tää oli niin valtaisa uutinen oikeesti, siis tää on niin käsittämätöntä. On niin pitkä tie kuljettu ja tähän pisteeseen päästy, niin kyllä on se hienoa. Mutta siis todellakin klikkaamalla oikeeta tattia, niin sieltä tulee kaikki statsit esiin, kuten tässä on useimmat näistä Game Changereista antanut informaatiot. Tässä euforiassa on hyvä kyseenalaistaa nyt muutamia asioita nyt sitten. Miksi nyt? Miksi vasta NHL-17 näin pystyy tekemään? Hutti on kuitenkin NHL-pelisarjassa pyörinyt jo NHL-11 lähtien, mutta ensimmäisen 6 vuoden aikana ei mitään, vaikka esimerkiksi FIFAssa on näkynyt jo vuosien ajan. Tästä heräs semmosia kysymyksiä, että joo, niinku tässä, niin todennäköisesti ei se 5 statsin keskiarvo tule enää määrittämään kokonaisuutta. Ei siinä ole enää mitään järkeä, ainakaan nykyisellä tuolla kokonaisuussysteemillä. Mutta ehkä ne onkin muokannut sitä. Ehkä ne onkin tehnyt siihen nyt ne muutokset, mitä on nyt vaadittu siinä, että kaikista epäselvyyksistä päästäisiin vihdoin eroon lopullisesti. Ja sitten todellakin se, että näyttääkö huttikortissa 5 vai 6 statsia, koska nyt se pelisilmä on nyt siellä nähtävillä. Niin mitä ne aikoo sillä tehdä? Onko se vaan siellä taustalla, jossain alakategoriana? Mitä ne on tehnyt sille? Mut kaikki kaikkiaan se syy sille, että miksi noi yksityiskohtaiset statsit pystyy näkemään hutissa NHL-17, niin syy sille on oikeastaan se, että se boostausjärjestelmä on nyt tehty uudestaan. Se oli tosi laiskaa meininkiä EA:lta, että ne ei tehnyt sille mitään ensimmäisen 6 vuoden aikana. Tai ainakin tää on mun hypoteesi, että NHL-19 ne lanseeras jonkun systeemin, se että pelaajille voidaan pistää boostoja ja ne ei ikinä häviä niiltä. Ja niillä on ne 5 statsia siinä ja se on sit siinä. Se boostisysteemi pysyi samanlaisena vielä NHL-16, koska boostikortit oli vielä käytössä. Pelaajat pysty boostaa kortteja vaan tosta noin vaan. Mut 17 se ei enää onnistu, koska synergiat. Ja ei oo mitään boostikortteja enää. Ne olisi varmaan voinut tehdä se jo aikaisemminkin, mutta kun se vanha boostisysteemi, niin siinä oli jotain semmosia juttuja, minkä vuoksi EA ei ehkä jopa halunnut näyttää niitä ominaisuuksia. Nyt ne ei oo enää boosteja. Ja koska synergiat boostaa nimenomaan jotain yksittäisiä ominaisuuksia ainoastaan, niin senpä vuoksi yksityiskohtaiset statsit voi hutissa näyttää vihdoinkin ilman EA:nkaan suhteen mitään kummallisempia omantunnon tuskia. Joten siinä, siis hutin informaatio toistaiseksi. Siinä menikin pitkään. No, siitä olikin asiaa. Mut sit EASHL vuorossa. Ja EASHL:ssä myös on nyt uudistuksia, kuten tässä näkyy jo heti screenshotti joukkueen edistyksestä. Jotenka EASHL:ssä vallitsee jälleen pelaajaluokat, joilla on valmiiksi asetetut statsit. En tiedä, pystyykö niitä näkemään tänäkään vuonna. Ei pysty kustomoida omia ominaisuuksiaan, mutta sen sijaan EA on kehittänyt kaikenlaisia muita virikkeitä EASHL:ään. Myöskin noi arvomerkit ovat tulleet takaisin, elikkä ne on siellä myöskin, kuten oli NHL-16, mutta nyt niille on annettu enemmän painoarvoa. Viime vuonna ne oli vaan merkkejä, ei niille oikeastaan tehnyt mitään. Mutta tänä vuonna ne vaikuttaa erilaisiin joukkueen edistysaskeleihin. Elikkä EASHL:stä on nyt sen suhteen, että kehittäisi pelaajaansa progressiivisesti. Niin nyt kehitetään joukkuetta ja joukkueen olosuhteita ja joukkuetta kokonaisuudessaan ulkoasua, niin sitä progressiivisesti. Elikkä NHL-17 on nyt tullut takaisin joukkueen ulkoasun muokkaus, niin kuin se tosin oli jo jossain NHL-09. Elikkä logot saa valita mielivaltaisesti, pelipaidat voi tehdä mielivaltaisilla väreillä sun muita. Mutta sen lisäksi tänä vuonna nyt on jotain uuttakin EA tunkenut tähän, ja se on areenan kustomointi. Niin sanotusti uutta. Siis totta kai areenan kustomointi oli jo NHL 2004.
mutta nyt se siis on ensimmäistä kertaa sekä Oldgenillä ja että Nextgenillä ihan sama mikä on, koska NHL 2004 siis todellakin oli paljon aikaa, mutta loppujen lopuksi ne ominaisuudet, mitä arenamuokkauksessa tulee olemaan NHL 17, niin ne on aika lailla samanlaisia kuin mitä tuossa NHL 2004 jo oli. Ja kaikki tämä edistyminen, niin 17 EASHL:ssä se on sidottu näihin arvomerkkeihin. Se on sidottu joukkueen edistymiseen, niin kuin divareissa ja sitten nämä arvomerkit ylipäätänsäkään. Eli kun tässä näkyy tämä screenshotti, niin silloin oikeassa yläkulmassa näkyy nytten hyvin jo se divisiona, joukkueen tilastot ja minkä levunen on, niin oikeastaan samassa, mikä on aika kiva. Mutta sitten täällä on tää joukkueeditointijuttu, missä näkyy tää Jumbotroni. Niin, ai että, tuolla on mainittu sana prestige, huhhuh. Mut kuten tässä näkyy, niin tässä on tämmöset 10 vaihtoehtoa tohon Jumbotronille, että millainen se olisi. Ja totta kai tää on sama kuin NHL 2004. Elikkä kaikki areenasta on muokattavissa. Penkkien väreihin, jos ei Jumbotroniin, ja maalilamppu, maalilaulu, erilaisia valotehosteita voi muokata, mutta yleisön hymnejä ei ole, kuten tässä kysymyksessä tuli ilmi. Ja nimenomaan nämä edistykset on sitten sidottu siihen joukkueen edistymiseen. Et esimerkiksi tässä näkyy, että joukkueella voi olla jopa kolmas paita, vaihtoehto paita, mutta sen voi niin sanotusti unlockata vasta jossain vaiheessa, kun on joukkueena seura pelannut tietyn määrän pelejä, en vielä tiedä, että mikä se täsmälleen oli se määrä, mutta näin ollen. Elikkä yleisesti EASHL:stä, niin siihen on nyt tullut joku merkitys nyt sitten vihdoin noille arvomerkeille, mutta se on oikeastaan sidottu siihen joukkueen luomiseen ja näihin joukkueen ulkoasun muokkaamiseen. Ei se varmaan gameplayssä vaikuta muuten kuin just nimenomaan sille, että se näkyy, mutta ei se varmaan tule kauheasti itsessään sitä peliä muuttamaan. Joukkueen luonnista puheen ollen, niin se tulee olemaan myös yleisesti jälleen takaisin. Eli sitä ei ollut 15-16 Next Genillä, mutta se on jälleen mukana. Niin kuin se on oikeastaan pitäisikin olla joka ikinen vuosi. Eli joukkueen luonti yleisesti on mahdollista myös ihan pelivalikoissa. Niin normin päävalikossa, niin kuin EASHL:ssä sitten joukkueen muokkaus sen jälkeen, kun se on luotu. Ja tänä vuonna myöskin nyt sitten tässä franchise-moodissa, eli seuratilassa. Jotenka BJM korvautuu franchise-moodilla, jossa on kaikki hallussa niin sanotusti. Tai niin EA ainakin mainostaa. Toistaiseksi tää on kuitenkin suurin kontrolli, mitä me ollaan nähty joukkueesta sitten ehkä ikinä. NHL 2004 oli noita pieniä detaljeja, mitkä oli kyllä jänskiä, ne teki siitä kyllä paljon syvemmän vielä kuin mitä varmaan toi franchise-moodi tulee olemaan, mutta loppujen lopuksi ne NHL 2004 jutut niin oli ehkä vähän epäoleellisempia, koska nyt tulee todellakin joukkueen muutto kautta uudelleen sijoitus mahdolliseksi. Ja muutenkin yleisesti pystyy päättämään joukkueen ruokapaikoista, pelaajahenkilöstöstä, lippujen hinnoista, markkinoinnista ja sitten omistaja asettaa yhä tavoitteet tässä. Mutta esimerkiksi tässä, kun on tää screenshot, mikä julkaistiin tuossa Visio-trailerissa, niin täältä näkyy jo kaikki tietoja näistä. Elikkä itsessään pelaajapalkkoa budjetin lisäksi, niin näkyy koko joukkueen budjetti. Areenatoimintabudjetti, promobudjetti, marketointibudjetti. Sitten tuossa on omistajan persoonallisuus, tuhlaus, kuinka tärkeää menestyminen on, kärsivällisyys. Ja sitten on tuo top-pelaajat, mitä oli myöskin viime vuonna. Vasemmalla näkyy hieman isompi kokoisena NHL-logo ja sitten pienempi kokoisena AHL-joukkueen logo. Areenan tiedotkin löytyy. Areenan, jopa areenan ikä. Kaikesta tuommoista jännää nippelitietoa, koska sen lisäksi, että haluuko vaikka uudistaa areenaa tai jopa tehdä sen niinku remontti, areenan remontti tai sitten vaikka kokonaan uusi areena tai sitten vaikka sitten koko joukkueen muutto tai jotain. Ja yleisökapasiteetti ja sitten arviot areenan kunnosta. Että kuinka hyvä on joukkueen oma kauppa siellä hallilla, kuinka hyvät on istuimet, tai että kuinka hyvä on areenan parkkipaikka. Sitten kun tässä mennään eteenpäin, niin täältä löytyy nämä asetukset, ja sitten nämä uudelleen sijoittamismahdollisuudet, eli näitä oli kuulemma 15, mutta tässä nyt näkyy itsessään vain 10 tuommoista pallukkaa, mutta täällä oli Halifax, Hamilton ja Hartford siinä visiotrailerissa näytetty. Siellä lukee nämä yleiset tiedot kaupungista ja sitten siellä on lopussa tolleen eri värisellä fontilla sitten, että
onko mahdollista ylipäätänsä niin mennä sinne. Ja Halifaxin kohdalla lukee, että ei ole mahdollista, samoin Hartfordin, mutta Hamilton on nähtävästi silleen ehkä kannalla tuossa. Mutta nuo tiedot on ihan hyviä, että markettikoko, eli taloudelliset mahdollisuudet, sitten tuo, että onko kiinnostusta organisaatiolle ja kuinka kiinnostunutta porukkaa siellä on ja sitten, että kuinka kiinnostuneita ollaan rahoittamaan halli. Joten semmoista sitten, että tulee varmaan olemaan tähän mennessä mielenkiintoisin VGM-vuosi sitten. Voi sittenkin kokeilla sitä, kuten tuossa tuli jo ilmoitettua, mutta se, että miten sen konseptin sitten toteuttaisi videoissa, niin sekin on sitten vähän tällä hetkellä mietinnässä. Mutta voisi tämän videon päättää nyt sitten vihdoin siihen, että tulee vähän paluuta huttiin tämän franchise modin kautta, eli varmaankin just sitten, kun tämä on todellakin näin laaja, tämä franchise modi, niin sen myötä niin tulee myöskin varmasti mahdollisuus olemaan pudottaa vielä pelaaja AHL-joukkueesta alaspäin organisaatiossa. NHL, AHL ja siitä vielä alaspäin ECHL:ään, koska ECHL tulee olemaan uutena liigana NHL 17. Ei mitään KHL, ei tietenkään, vaan ECHL, East Coast Hockey League, AHL, alempi sarjataso. Kyllä, sinne niin. Varmaan oli oikeudet aika halpoja ja se on varmaan otollista just tämän franchise-modin kohdalla, koska KHL nyt pyytää ihan älyttömiä summia niistä oikeuksista ja sitten moni on tietysti myös miettinyt niitä kansainvälisiä kuvioita, että oikeat maajoukkuepaidat sun muita ja sitten tähänkin voidaan ottaa se rahakortti esiin, mutta loppujen lopuksi ne tekosyyt, niin ne on nimenomaan tekosyitä, koska nyt puhutaan EA:sta. Siis kyllä niillä olisi rahaa vaikka mihin, jos ne haluaisi, mutta ei ne vaan anna sitä rahoitusta NRille siitä osin, että toi on kyllä mun mielestä, että kyllä nyt pitäisi vähän panostaa tähän ja ottaa ne parhaimmat liigat ja maajoukkueet sinne käyttöön, että kyllä sitä varmasti tulisi niin kuin jotain etua sitten myöhemmällä ajalla, mutta eipä nyt sitten vaan ECHL on toistaiseksi tyytyminen. Ja tämän myötä sen lisäksi, että se on Impacti on franchise modin ihan ok, niin totta kai myös EASHL ja Hutti saa kasan uusia logoja ja pelipaitoja käytettäväksi. Ja sen lisäksi Huttiin vielä uusia pelaajia, satoja uusia pelaajia. Ja nyt voidaan sitten totta kai miettiä sitä, että mikä on ECHL realistinen taso liigana. Niin mä vähän järkeilin tän silleen, että se on parempi kuin Suomen Mestis, kyllä. Se on varmasti parempi kuin mitä Suomen Mestis on, mutta se on heikkotasoisempi kuin Ruotsin kakkossarjataso, eli Allsvenskan. Se on siinä välissä mun mielestä. Ja ECHL:ssä, niin se on ammattilaisliiga, totta kai. Ei ole edes puoliammattilaisliiga tai mitään, vaan ihan ammattilaisliiga, koska siellähän saa pelaajat keskimäärin, mitä se on, 1800, 1900 dollaria kuussa palkkaa, että sehän on ihan hyvin. Tai no, enpä tiedä, mutta kuitenkin. Mutta kyllä se huomaa siitä, jos AHL:ssä tulee tulokkaillekin jotain 4000 dollaria kuussa, niin näille tulee puolet vähemmän vielä siihen päälle. Totta kai NHL:ssä nyt tulee 4000 dollaria pelkästään muutamasta tunnista, mutta että tämmöistä. Ja sitten myöskin viimeinen juttu, millä tulee olemaan myös vaikutusta Huttiin, on World Cup of Hockey, mistä tulee ihan uusi pelitila. Sitä ei varmaan kauhean moni tule käyttämään, mutta mun täytyy nyt tossa nyt ihan heti osoittaa tuo, että miten viallinen tuo voikaan tuo mainoslause yleisesti ollakaan tuosta. Nimittäin tässä mainitaan, että pelaa ensimmäistä kertaa koskaan pelisarjan historiassa täydessä kansainvälisessä turnaustilasta. Siis toi on niin boloksi, että huhhuu. NHL 2005 oli ihan vastaava World Cup of Hockey pelitila. Ihan vastaava. Ja siinä oli viralliset joukkueet ja viralliset pelipaidat. Jotenka siis älkääs nyt lähtekö. Tässä näkyy tää valintatila. Ottaa sieltä jonkun joukkueesta, voi mennäkö siihen kansainväliseen pelitilaan. Mutta totta kai, kun tästä tulee nyt näitä logoja ja sitten näitä paitoja, ne tulee Huttiin myös. Mä en tiedä, että tuleeko niitä kaikkia pelaajia vielä, koska etenkin Venäjällä olisi varmaan ihan jänskiä äijä siellä joukkueessa, mitä voisi Hutissa kyllä käyttää. Mutta tiedä sitten, kyllä mä nyt suosittelin sitä. Jotenka semmoista. Olisiko se siinä? Kyllä mä tässä puhuin aika pitkään. Raakaversion nauhoitus tunti 24, jotenka ihan hyvin varmaan tuli asiaa tässä. Puhuin niin paljon kuin sielu sieti. Ja toistaiseksi sitten tässä vain pikkuhiljaa odottelemaan NHL 17. Jos tulee jotain uusia semmosia tosi isoja infopaketteja, niin totta kai mä niistäkin jaksan puhua sitten tietyn verran taas.
joten katteloo sitä sitten. Varmasti tulee tässä lisää informaatiota pitkin kesää oikeastaan vielä. Joten se siitä, ja näin ollen tämä infovideo saatetaan päätökseen näin ollen. Loppas.